hän sanoo, behold, katso, I come like a thief. Minä tulen niin kuin varas. Meaning, pah, it will surprise you. Joka tarkoittaa, että se tulee yllättämään sinut. But he sends me, he speaks with me, he shows me the day and sends me to warn you before it happens. Mutta hän lähettää minut, hän puhuu kanssani, hän näyttää minulle sen päivän ja lähettää minut varoittamaan teitä ennen kuin se tapahtuu. Halleluja. Halleluja. How can you send me to warn them when you said you are going to come like a thief? Mutta kuinka voit lähettää minut varoittamaan heitä, kun sanot, että tulet kuin varas? That is the love of God that we received from Calvary. Tämä on sitä Jumalan rakkautta, jonka vastaanotimme Kolkatalta. Halleluja. Halleluja. And so listen, beloved. Joten kuunnelkaa, rakkaat. He's saying, hän sanoo, the scripture in Revelation 19, ilmestyskirjassa luvussa 19. Fine linen, bright and clean, bright and clean. Hienoa pellavaa, hohtavan puhdasta. Was given to the church to wear. Annettiin seurakunnalle pukeutua. And listen to this now. Ja kuunnelkaahan tätä nyt. And then I said, ja sitten sanoin, if it is bright, jos se on kirkasta, then that means the Lord is saying, niin sitten tämä tarkoittaa, että Herra sanoo, that when we are born again and we wear righteousness, että kun me olemme uudesti syntyneitä ja olemme pukeutuneet vanhurskauteen, and repent of our sins, ja olemme tehneet parannuksen synneistämme, and make deliberate effort to be holy, ja nähden tietoisesti vaivaa ollaksemme pyhät, and the Holy Spirit now help us, ja Pyhä Henki nyt auttaa meitä, he's saying, hän sanoo, that our salvation is supposed to be broadcast, että meidän pelastuksemme tulisi tuottaa, lähettää. It is supposed to shine to the nation. Sen tulisi loistaa kansakunnalle. Meaning, tarkoittaen, if I walk out in the streets now, jos nyt kävelisin ulos tuonne kaduille, and there is a Christian coming towards me, ja siellä on kristitty, joka tulee minua kohti, I should be able to tell that this is a Christian. Minun pitäisi pystyä kertomaan, että tuo tuossa on kristitty. Oh yes. Kyllä. He's saying there must be a difference. Hän sanoi, että siinä täytyy olla ero. Because Jesus did not die in vain. Koska Jeesus ei kuollut turhaan. The Son of the living God himself died. He died for us. Itse elävän Jumalan poika kuoli puolestamme. That's an enormous price. Se oli valtavan suuri hinta. But he's saying, mutta hän sanoo, that now it's incumbent upon us, että nyt se on meistä kiinni. Because he said, koska hän sanoi, he said, let us shout, let us be glad and give him glory. Hän sanoi, huutakaamme riemusta ja antakaamme hänelle kunnia. For the day of the wedding has come. Sillä hääpäivä on saapunut. And the bride of Christ, ja Kristuksen morsian, has made herself, meaning the church has a role. On valmistanut itsensä, tarkoittaen, että seurakunnalla on rooli. Has made herself ready. On valmistanut itsensä valmiiksi. If you go to the book of Isaiah chapter 53, jos menet Jesajan kirjaan lukuun 53, then you see the price that Jesus paid to purchase for us this eternity we are talking about. Siellä näet sen hinnan, jonka Jeesus maksoi meistä, lunastaakseen tämän ikuisuuden, josta puhumme tänään. Let us read, beloved people. Lukekaamme sen, rakastetut ihmiset. Halleluja. Halleluja. So Isaiah 53. Jesaja 53. He says from verse 1. Hän sanoo jakeessa 1. Who has believed our message? Kuka uskoo meidän saarnamme? And to whom has the arm of the Lord been revealed? Kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? He grew up before him like a tender shoot. Hän kasvoi Herran edessä niin kuin vesa. And like a root out of dry ground. Niin kuin juuri kuivasta maasta. He had no beauty or majesty to attract us to him. Ei ollut hänellä vartta eikä kauneutta. Or majesty. Tai majesteettiutta. That would pull us to him. Joka olisi vetänyt meitä hänen puoleensa. And then he talks about his appearance. Ja sitten hän puhuu hänen ulkomuodostaan. And he said nothing in his appearance that we should desire him. Me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, johon me olisimme mielistyneet. Verse 3 says. Jakeessa 3 hän sanoo. He was despised and rejected by men. Hän oli ylen katsottu, ihmisten hylkäämä. And he says, a man of sorrows, kipujen mies. And familiar with suffering, sairauden tuttava. Like one from whom men should hide away their faces, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. He was despised and we esteemed him not. Halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. But for surely he took our infirmities,
Jae 4, mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi. Verse 5 he says. Jakeessa 5 hän sanoo. He says, but he was pierced for our transgressions. Hän sanoo, mutta hän oli haavoitettu meidän rikkomustemme tähden. He was crushed for our iniquities. Runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Verse 10 he says. Jakeessa 10 hän sanoo. Yet it was the will of the Father to crush him, to cause him to suffer. Mutta isä näki hyväksi runnella häntä ja laittaa hänet kärsimään. This is tremendous. Tämä on valtavaa. This is the price the Messiah paid for us. Tämä on se hinta, jonka Messias maksoi meistä. If you go to Psalm 22, you meet it there. Löydät tämän saman myös psalmista 22. If you go to the same Isaiah 52 verse 14, you meet it there. Jos menet Jesaja 52, jakeeseen 14, niin löydät sen myös sieltä. Isaiah 52:14 he says. Jesaja 52 ja 14 hän sanoo. He says. Hän sanoo. Just as many were appalled at him. Niin kuin monet kauhistuivat häntä. His appearance was so disfigured beyond that of any man, and his likeness did not look like any human. Sillä niin runneltu, ei enää ihmisen kaltainen oli hänen muotonsa. So you can imagine the pulverization, the crushing of the Messiah. Voit vain kuvitella, kuinka Messias murskattiin ja särjettiin. Beloved people, rakastetut ihmiset, this is the price the Messiah paid for the garment I am announcing. The church should wear the garment of righteousness. Tämä on se hinta, jonka Messias maksoi, sitä vaatteesta, jota julistan, vanhurskauden vaatteesta. But when you read Revelation chapter 19 verses 6 to 9. Mutta kun luet ilmestyskirja 19 jakeet 6-9. That announces the coming of the Messiah. Joka julistaa Messiaan tulemusta. You hear him say this. Kuulet hänen sanovan näin. Listen, beloved people. Kuunnelkaa rakkaat ihmiset. He say, fine linen. Hän sanoo, hienoa pellavaa. Bright and clean has been given her to wear. Hohtavan puhdasta on annettu hänelle pukeutua. And he says. Ja hän sanoo. Let us rejoice and be glad. Iloitkaamme ja riemuitkaamme. Because the day has arrived. Koska se päivä on saapunut. And the bride has made herself ready. Ja morsian on itsensä kaunistanut. That is it. That is the message. Tämä on se sanoma. That is actually the message. Tämä on itse asiassa se sanoma. Because he is essentially saying. Koska pohjimmiltaan hän sanoo. That even if the garment was already prepared and purchased by Jesus. Että vaikka se vaate oli jo valmistettu ja Jeesus oli sen maksanut. The church has a role. Niin seurakunnalla on rooli. The church has an active responsibility. Seurakunnalla on aktiivinen vastuu. Because he's saying, koska hän sanoo, the church has made herself ready. Että seurakunta on itsensä valmistanut. Meaning, tarkoittaen, you must accept that grace. Sinun täytyy vastaanottaa se armo. You must accept that grace. Sinun täytyy vastaanottaa se armo. Hallelujah. Hallelujah. And when you accept the grace, ja kun hyväksyt sen armon, you must receive it. Sinun täytyy ottaa se vastaan. And when you receive it, ja kun otat sen vastaan, you cannot hide it. Et voi piilottaa sitä. You must wear it. Sinun täytyy pukeutua siihen, for people to see. Jotta ihmiset voivat nähdä sen. Because after all, koska loppujen lopuksi, the Messiah died in the public. Messias kuoli avoimesti, julkisesti. For everybody to see. Kaikki näkivät sen. When he was feeding the Israelites in the wilderness. Kun hän ruokki israelaisia siellä erämaassa. He said, hän sanoi. Count the number of people in your tent. Laskekaa ihmisten määrä teltoissa. And he poured manna. Ja hän laski sinne manna leipää. But, mutta. When he poured bread. Kun hän laski sitä leipää. He poured it out there. Niin hän vuodatti sen sinne ulos. So that they can have a role. Jotta heilläkin olisi osallisuus ja rooli sen keräämisessä. So that they can make an effort. Jotta he voisivat nähdä vaivaa. To go out and gather. Ja lähteä ulos keräämään sitä. Because he is capable. Sillä hän on kykenevä. To pour for them in their tents inside. Laskemaan sitä manna leipää heidän telttojensa sisälle. But he did not. Mutta hän ei tehnyt niin. In that Exodus 16. Toinen Mooseksen kirja luku 16. He did not. Hän ei tehnyt niin. Because he told them, go out and gather. Koska hän sanoi, että menkää tuonne ulos ja kerätkää sitä sieltä. So he's saying, joten hän sanoo, that he has given us the garment.
että hän on antanut meille sen vaatteen. But we must ready ourselves. Mutta meidän tulee valmistaa itsemme. The question is this. Kysymys on tämä. Ever since you received this garment. Siitä saakka kun vastaan otit tämän vaatteen. As a church in Europe. Seurakuntana Euroopassa. Have you maintained it? Oletko ylläpitänyt sitä? Finest linen. Hienoimpana pellavana. Bright and clean. Hohtavan puhtaana. Or vai you have manchas, you have stains. Sinulla on tahroja ja ryppyjä siinä.